Moikka! Tällä videolla tulen näyttämään, miten kierrätyskirjoista voi tehdä taidepäiväkirja. Nämä kirjat olen hakenut kirjaston kierrätyshyllystä. Tuunaaminen kannattaa aloittaa sillä, että harvennetaan näitä kirjan sivuja. Eli otetaan ihan aina aukeama kerrallaan pois tästä kohtaa, missä on tämä sauma. Irrotetut sivut kannattaa säilyttää myöhempää käyttöä varten. Ne toimii hyvänä materiaalina esimerkiksi kollaasipohjien tekemisessä. Nyt kun ollaan saatu kirja sitten harvennettua siihen muotoon kun halutaan, niin lähdetään liimaamaan näitä sivuja toisiinsa kiinni, jotta saadaan sitten kirjan sivuista pikkasen paksumpia ja näin ollen esimerkiksi vesiväärillä maalatessa niin ei mene heti läpi. Tämän jälkeen on käsitellyt tämmöisellä kessolla tämän aukeaman, jotta tähän on sitten helpompi maalata. Ja jos haluaa niin, että tuota tekstiä ei tule tuolta läpi, niin sitten vaan laittaa useamman kerroksen. Mulla tässä on 1 kerros. Nyt kun nämä kirjan sivut on saatu pohjustettua, niin nämä voi jäädä odottamaan niitä omia ihania taideteoksia. Sitten mä ajattelin siirtyä tämän kirjan kannen koristelemiseen.